is very, very, very... No, mulla meni tänään alku tosi hyvin, että mä paransin mun parasta kierrosaikaani yhden sekunnin, mikä on aika iso steppi mulle. Mä pystyin ajaa sitä kierrosaikaa pari kierrosta ja se ryhmä, joka mun edessä oli, niin nää on ihan pikkusen kovempaa, joten mä vähän jäin siinä. Sitten kun mulla ei ollut enää imuapua, niin sitten mulla alkoi käymään semmosia vähän virheitä alkoi käymään ja sen jälkeen mä vaan jäin. Sitten yhtäkkiä mulla kävi semmoinen ongelma, että mulla, kun mä menin jarruihin, niin mulla joku pyöräosa niin meni tonne kenkään kiinni, että se, mä en saanut mun jalkaa liikutettua ja se osa oli mun kengässä kiinni, mikä oli vähän häiritsevää siinä kisa-aikana. Ja sitten mä ymmärsin, että miten pitää ajaa ilman, että se jää siihen kiinni, kun mun kenkä meni vähän rikki. Ja sitten mulla oli siinä kisassani vähän ongelmia pitää se mun toi oma vauhti yllä, että siinä oli niinku suurimmat ongelmat, että jos sais nyt ton vauhdin pidetty yllä joka kierroksella, mitä mä tein tuossa lopussa, tai siis alussa, sori, niin se alkaisi olla ihan hyvä ja mä oon ihan tyytyväinen nyt tohon alkuun, miten se meni, mutta toi loppu meni aika tai huonompaan suuntaan, mutta silti me tiedetään nyt, miten me kehitetään tätä ja me tiedetään, että mä pystyn ajaa vielä kovempaa.